pilti pidulauast. When you're going to hear the siren, that means you are good to go. I wish you all good luck. And yes, have a nice ride. So 10 seconds, start now, 9, 8, 5, 8, 5, 3, 1. Jarno menee siinä eessä vasemmalla puolella. Kauhea kiire silläkin näyttää olevan. Ai. Saattuko? Ei. Hyvä. Semiä. Priitsissä varoitteli, että tällä seudulla on paljon karhuja. Viime vuonna joku kisailija oli nähnytkin semmoisen muistaakseni. Osa porukasta oli näköjään ajanut risteyksestä väärään suuntaan ja tuli jo takaisinpäin tuolla. Hiukan vaikeita paikkoja vauhdikkaasti alamäen jälkeen katsoo, että mihin päin se meni. Mun navigaattorissa ei ainakaan sitä toista tietä näky. Tosi mulla on ihan sikavanhat kartat. Karhuista täällä välittää täällä. Kamat tossa randotikuissa ryömisee sen verran paljon, että lähtee karhut puolesta Virosta karkuun. Vähän liian juurakkoista äsken tossa ajettavaksi. Nyt taas vissiin pystyy. Reitin seuraaminen on aika hankalaa, kun reittiviiva kyllä näkyy Garminissa, mutta Garmin ei sano mitään käännöksiä. Enkä oo ainoa, kellä se on niin. Ilmoja on pidellä. Ukkonen yritys pari kertaa. Taitaa viikolla vaan satamaa ihan persanan paljon. Miten onnistui, mutta tästä ajassa lähti pyörä alta ja päädyin makaamaan tonne. Ei sattunut mitään onne.
muuta takas pyörän päällä ja matka jatkuu. On toi märkä hiekkatie vaan monin paikoin todella liukas. Mutta ei tässä ollut edes mitenkään kaltevaa toi pinta kauheasti. En halunnut ajaa tuohon isoon lätäkköön, niin ehkä mä tein sitten vähän turkan käännöksen siinä, mutta eipä mitään. Kaikki on hyviä. Lettu-asetus. Vaikka ei täällä kyllä mitään laatetusvauhteja pääse. Edellinen 10 keskarilla 16,5. Kohtuullisen hidasta tää. Että rullaa siellä kovin hyvin eikä nyt postaa jalkoja ajaa alta tästä vaiheessa. Gravel cycling. Oh shit. Pito loppuu jaloista. Rinne valuu alta. Ei vittu. Jeesus. Saattaapi tulla scratchi. Ei takavaihtaja toimi enää sen jälkeen kun kaatuin tossa saatanan ylämäessä. Mä saan vaihdettua vaihteita pienemmälle, mutta en isommalle. Eipä siitä sit paljon iloa. Ei muuta kuin lähtöpaikkaa kohti. Nitkutellen asfalttia pitkin. Oi vittu. Voin sanoa, että nyt vituttaa ja ankarasti. Ainoa jossain valoisessa mä kokeilen vielä, että mä irrotan kahvan päästä patterin ja laitan takaisin, jos se herättäisi. Siinä on mun toiveeni nyt kisan jatkumiselle. Livuin tuota rinnettä alas kyljelläni ja pipsit hajos. Ensimmäiset pipsit oli jo rikki, mitkä tänään laitoin päälle. Todella mukavaa. Juma, mä sain ne vaihteet toimimaan. Eli kisa jatkuu. Olin jo henkisesti scratchannut ja mietin vaihtoehtoja. Tallinnaan pääsyy, mennäkö starttipaikan kautta hakee kamat vai pyytää joku tuomaan mukaan, mutta ei. 800 kilsan päästä mä haen, niin sieltä itse. Kaikenlaista. Tässä kävi nyt niin, että
homma ei ollut hauskaa. Ja mun ei oo pakko tehdä sitä, jos mä en nauti. Hauskuus meni liian moneen kaatumiseen. Jaloissa useampi haava, nilkkaturvoksissa, vipsit paskana. Hiton kauan ootin tänne ajamaan pääsyä. Ei vaan voi mitään. Mun renkaissa ei oo käytännössä mitään pitoa. Jos on vähänkin mutasta, lähtee eturengas alta vähän väliä. En onneksi sen kummemmin satuttanut itteeni. Mutta nyt polkasen sitten tästä maantietä pitkin 120 kilsaa sinne lähtöpaikalle. Toivottavasti saan tänään kamat sieltä. Jos en saa, niin on yötä siellä ja toivottavasti saan ne sit huomenna. Huomenna sitten joka tapauksessa vielä pitää ajella Tallinnaa 100 verran. Mutta semmoista. Uusia seikkailuja ootellessa.